Onko sulle ja perheelläsi etsinnässä kolmen makuuhuoneen ja kolmen kylppärin koti Los Pacosista? Tulkaapa katsomaan tätä. Tässä kodissa on tosi paljon hyviä puolia. Tämä tilava olohuonekeittiöratkaisu sisääntulokerroksessa ja kaksi makkaria mahdollistaa sen, että tuolla ylimmässä kerroksessa perheen aikuiset saa olla täysin omassa rauhassa. Harvoin näkee näin tilavaa päämakuuhuonetta näissä Los Pacosin kerrostaloissa. Tähän kotiin kuuluu vielä lisäksi autopaikka autohallissa ja taloyhtiön uima-allas on auki ympäri vuoden. Kohtuullisen räpsäkät on nämä maisemat täältä kattoterassilta ja näkyypä toi kuuluisa Torre Blancan toroki. Kun tämä koti kiinnostaa sinua, ota yhteyttä minuun. Mä oon Kirsi sun lomalla.